Pikkutassu, unohda se, heitä Mitä? pallo. Mikäli muistiparkani ei tällä kertaa petä minua, käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Me käymme hänen hermoille. Mitä? Mikäli muistiparkani ei tällä kertaa petä minua, käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Ei tällä kertaa petä minua, käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Mitä? Mikäli muistiparkani ei tällä kertaa petä minua, käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Ymmärrä, miksi herra paskuotti puumeille. Mitä? Käymme hänen Mikäli hermoille. muistiparkani ei tällä kertaa petä minua, käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Miltä sinusta tuntuisi saada mätä hedelmä päähäsi? Muumipappa. Mitä? Mikäli muistiparkani ei tällä kertaa petä minua, käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Stupidest thing I've ever heard. Mitä? Muistiparkani ei tällä kertaa petä minua, käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Mitä? Mikäli muistiparkani ei tällä kertaa petä minua, käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Miltä sinusta tuntuisi Mitä? saada mätä hedelmä Muistiparkani päähäsi? ei tällä kertaa petä minua, käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Mitä? Muistiparkani ei tällä kertaa petä minua, käskit minun sitoa veneen puuhun, Ymmärrä, miksi herra jonka löysin veneen läheltä. käymme hänen hermoille. Mitä? Käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. I mean that. You worship me. Mitä? Käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Mitä? Ei tällä kertaa petä minua. Käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Ei tällä kertaa petä minua. Käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka Miltä löysin sinusta veneen tuntuisi läheltä. saada mätä hedelmä päähäsi? Mitä? Petä minua. Käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen. Mitä? Käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Mitä? Käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Miltä sinusta tuntuisi saada mätä hedelmä Mitä? Petä minua. Käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Mitä? Mikäli muistiparkani ei tällä kertaa petä minua. Käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. unohda se. Muumipappa. Mitä? Mikäli muistiparkani ei tällä kertaa petä minua. Käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Muumipappa. Älä nyt, pikkutassu. Mitä? Muistiparkani ei tällä kertaa petä minua. Käskit minun sitoa veneen Miltä puuhun, sinusta tuntuisi jonka saada löysin veneen läheltä. Mitä?
Käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Mitä? Mikäli muistat, ei tällä kertaa petä minua. Käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Muumipappa. En ymmärrä, miksi hän pakko. Mitä? Muistapa, ei tällä kertaa petä minua. Käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Miltä sinusta tuntuisi saada mättää vedellä päähän? Mitä? Petä minua. Käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Mitä? Käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Unohda se. Miltä sinusta tuntuisi saada mättää? Käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Mitä? Mikäli muistat, ei tällä kertaa petä minua. Käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Mitä? Mikäli muistiparkani ei tällä kertaa petä minua. Käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Käymme hänen hermoilleen. Mikäli muistiparkani ei tällä kertaa petä minua. Käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Mitä? Mitä? Käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Miltä sinusta tuntuisi saada mättää? Käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen ei tällä kertaa petä. Käskit minun sitoa veneen puuhun. Mitä? Käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Miltä sinusta tuntuisi Mitä? saada mättää vedellä I've päähän? Miksi herra ever Jonka heard. löysin veneen läheltä. Me käymme hänen hermoilleen. Muumipappa. King. Mitä? Muistiparkani petä. Käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Mitä? Petä minua. Käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Muumipappa. Mitä? I've ever heard. Käskit minun sitoa veneen puuhun, jonka löysin veneen läheltä. Mitä? Käskit minun sitoa veneen puuhun,